syksyn kuulaita hetkiä. Ihana päästä lukemaan teille taas täällä metsässä. Tänään mä luen teille Minna Canthin novellista Agnes luvun 6. En välittänyt heistä. Päätin itsekseni, etten välittänyt heistä, että halusin vaan kotiin lasten luokse. Sinne pääsin. Sain lyylin syliini ja toiset molemmat ympärilleni. Kuinka he olivat mielissään ja kuinka paljon heillä oli äidille toimittamista. Ei tahtonut kertomisesta tulla loppua. Oli aivan kuin viikkomäärät olisin ollut poissa. Huolettomia ja iloisia he olivat. Eivät tienneet vielä maailman mureista mitään. Eivätkä olisi niitä tajunneetkaan. Eivät ainakaan näitä tämänlaisia tuskia. Mieltäni karvasteli. Koetin pidättää nyykytyksiäni äänettömänä heitä vaan hyväilin. Ja sitä tehdessäni valitti ajatukseni. Isä on meidät hyljännyt, teidät ja minut. Hänelle on vieras nainen mieleisempi meitä. Me olemme jääneet orvoiksi. Voimani olivat lopussa. Pyysin Mariitta viemään lapsia ulos kävelylle, että saisin rauhassa levätä. Mielen liikutuksesta uupuneena vaivuin tosiaankin hyvään rauhalliseen uneen, jota lienee kestänyt tunnin tai puoli. Kun siitä heräsin, olin levollisempi. Lapset olivat vielä poissa, huoneissa oli hiljaista, valoisata, aurinko paistoi vinosti sisään uutimien lävitse. Äskeiset tapahtumat asettuivat heti kohta eteeni. En tahtonut voida niitä uskoa tosiksi ensi aluksi. Oli kuin pahaa unta. Minäkö vähän lähettäytyä järveen? Minäkö edet jätin? Läksin kesken pois. Ja tuo raivokas viha, suru. Oliko niihin minkäänlaista syytä? Nyt kun virkistyneillä voimilla asiaa ajattelin, näin sen peräti toisessa valossa. Antti uskoton. Kevytmielisesti ihastunut outoon naiseen, jota hän vaan muutaman kerran on nähnyt. Antti, vakavaluontoinen, rehellinen Antti. Mahdotonta, tuikin mahdotonta. Mutta sinä olit järjetön ja sietäisit juuri. Häpesin itseäni. Päätin heittää koko jutun mielestäni ja ryhtyä johonkin tositoimeen. Tempauduin pystyyn ja läksin ulos vilpoiseen ilmaan. Siellä seisoin portailla ja katselin, eikö lapsia näkyisi tulevaksi. Piassakin oli kaikki entisellään. Joka kohta oli paikoillaan. Tuolla Hartmanin asunto ikkunoineen, kuistineen. Tuolla tuparakennukset ja kaivo sitä likellä. Tuolla puutarhan aita, tuolla portti. Vanhaa tuttua kaikki, yksi hiekkakin maassa. Anttiko unohtaisi vaimonsa ja lapsensa? Jättäisi kotiinsa lähteäkseen vieraan naisen matkaan? Saattoko ajatella hupsumpaa? Tuo auringon valaisema, tuttu piakin kaikkine ystävällisine rakennukseneen, vakuutti minulle, ettei semmoista ikinä voisi tapahtua. Olin taas entiselläni, oma itseni jälleen. En kärsinyt muistella äskeistä raivokasta vihaani, enkä hurjia murhan ja itsemurhan alujani. Kun ajatus oimennen niitä kosketti, olin taipuvainen uskomaan, että mahtaa todella joku paha henki olla olemassa, joka näkymättömänä väijyy läheisyydessämme, otollisena hetkenä karkaa sielun kimppuun ja saa sen äkkiarvaamatta valtaansa. Toivoin, että Antti pian kotiutuisi. Minua vaivasi vääryys, joka sydämessäni olin tehnyt häntä kohtaan. Minulla oli tarve osoittaa hänelle, kuinka häntä rakastin ja kuinka häneen luotin. Mutta Anttia ei kuulu.
siitä oli lähemmä 4 tuntia, kun järvelle läksimme. Olisi heidän pitänyt malttaa jo tulla. Mutta heillä varmaankin oli siellä hauskaa. Ja miksi en sitä heille soisi? Kernaasti saivat viipyä minun puolestani, vaikka huomisaamuun saakka. En suinkaan heidän iloaan kadehtisi. Kuluisihan minun aikani täällä hyvin lasten kanssa ja kaikenmoisissa toimissa. Agnes oli oikeassa. Luulevaisuus oli typerää. Se rumensi ihmistä. Ei kenenkään maailmassa pitäisi niin alentaa itseään, että sallisi semmoisille tunteille sijaa. Vaan muuten hänen käsityksensä avioliitosta oli päin mäntyyn. Soisi, että miehensä olisi hänelle uskoton. Käyttäisi itse samaa vapautta. No niin, hänen sanoilleen ei auttanut panna suurta merkitystä. Varmaan hän muuttaisi mieltä, jos naimiseen joutuisi. Hänen vaan ei pitäisi puhua senlaisia, ei ainakaan avioliitossa oleville miehille. Siitä voisi olla pahoja seurauksia. Antin suhteen en tosin peljännyt. Vaikka oli se kummaa, ettei Anttia loukannut hänen inat mielistelemiskeinonsa. Kun hän julkesikin laskea jalkansa Antin polvelle. Ja minun nähdenään voi mennä näin pitkälle. Mitä sitten? Kun oikein ajattelin, ei sittenkään ollut ihme, että niin raivostuin. Eikä minun tarvinnut siitä oman tunnon vaivoja pitää ollenkaan. Antti ei olisi sallinut minun astua kenenkään polvelle. Eikä olisi hyväksynyt, että minä olisin noin mielistellyt vierasta miestä ja unohtanut hänet leperellessäni tuon toisen kanssa. Ja kuinka se vaikutti Anttiin? Hän ei suuttunut, eikä pannut sitä pahaksi. Hän huumaantui. Joku tottunut ja kokenut suuren maailman mies olisi tuossa situaationissa. Voinut pysyä kylmänä, nähnyt tarkoituksen ja nauranut sille takanapäin. Antti oli liian yksinkertainen, liian rehellinen. Hän rujahti suinpäin Paulaan. Mahtoi Agnes ilkkua hänelle sydämessään, eikä hän muuta ansainnutkaan. Olisi Antti ollut varuillaan, johan Agnes ennusti hänelle suoraan, vasten silmiä, että hän tulisi unohtamaan kaikki tukevat periaatteensa ja muuttuisi vallan toiseksi ihmiseksi täälläkin pikkukaupungin turvallisuudessa. Taas oli 1/2 tuntia mennyt, eikä heitä vaan kuulunut vieläkään. Mitä ajattelin äsken? Toivoinko Anttia pian kotiin, että saisin osoittaa hänelle luottamustani ja rakkauttani? Tarpeetonta. Hän oli laiminlyönyt minua, ollut välinpitämätön. Sen verran ylpeyttä ja oman arvon tunnetta lienee toki loukatulle puolisollekin suotu, ettei hän kiitollisuuttaan kumminkaan osoita senlaisesta. Luulevaisuus tosin oli typerätä, mutta orjamaiseen nöyryyteen ei liioin tarvinnut alentua. Näin pyörivät ajatukset päästäni ja apea mieliala pyrki taaskin vallalle. Päätin kiskaista itseni niistä irti ja juosta alas Rova Hartmanin puolelle puhelemaan muita asioita. Hän istui kammarissaan ja ompeli. Liisi, sepä hauskaa, että tulit. Tässä sinua juuri ajattelin. Minkä johdosta? Tiedätkö sinä jo uudesta kihlauksesta? En, enkä minä semmoisista välitäkään. Et välitä. Kuka nyt ei välittäisi kihlauksista? Nehän ovat hauskimpia uutisia, mitä olla voi. Minusta ei. Kun 2 rakastunutta löytävät toinen toisensa ja tulevat onnellisiksi.
ja kun tietää, että se kaikki on pelkkää luulettelua, tulevat onnellisiksi avioliitossako? Sano minulle, missä niitä onnellisia avioliittoja. Mutta Liisi, minua inottaa nuo naimisiin menot. No niin, kerrohan yhtä kaikki, ketkä nuo onnelliset ovat, jotka nyt ovat löytäneet toinen toisensa. Sinäpä vasta olet ivallinen. Enpä uhalla sanokaan enää, koeta arvata. Liiallista päänvaivaa. Leskimies. Kapteeni Hake ja Olga Jankowski. Ja Olga Jankowski. Se on hävytöntä. Kuinka niin? Hän on vasta 4 kuukautta ollut leskenä. Entinen vaimo tuskin vielä on ehtinyt kylmetä. Leskimiehen suru. Kyynäspään koskenta. Tietää hän sen vanhastaan. Ja nyt hän arvatekin on onnellisuuden kukkuloilla. Iloitsee, että entinen rouvansa kuoli. No ei hän toki sentään. Eikä ei tietensä. Ei ajattele sitä selvään, eikä tunnusta kenties itselleenkään. Niin, kyllähän ihmissydän on kummallinen kapine. Minä melkein luulen, että kaikki miehet toivoisivat vaimojansa kuolevan, saadakseen toisen, hempeämmän. Rouva Hartmann nauroi. Sinä liioittelet, Liisi. Minua harmittaa tuommoiset. Puhutaan muusta. Puhutaan vaan. Sinun ihanteesi näkyy vielä olevan kaupungissa, neiti Werther. Vielähän on. Tuleeko viipymään kauankin? En tiedä. Hän on ihan hurmaantunut. Hän on ihan hurmannut täällä kaikki ihmiset. Herrat yhtä mittaa kiertelevät katuja siinä toivossa vaan, että saisivat nähdä häntä. Että saisivat häntä nähdä. Ai niin. Eikä kumma olekaan. Hän on tosiaan viehättävä. Hyvänen aika. En ole nähnyt hänen vertaistaan. Onhan hän. Näyttää miehesikin sulautuneen, niin jäykkäluontoinen kuin hän muuten onkin. Tänä aamuna he yhdessä tulivat vastaani kadulla, mutta minua eivät nähneetkään, kun niin innoissaan puhelivat. Eikö Antti tervehtinyt? Ei. Hän katseli niin. Ei, hän katseli niin uskoa neiti Wertheriin, ettei huomannut, vaikka kuljimme aivan ohi toisistamme. Vaikka kuljimme aivan ohi toisiamme. Semmoista Antille tuskin ennen on sattunut. Silmät huikenevat. Silmät huikenevat, kun ne kääntää päin aurinkoa. Niinhän se on. Mihinkään he muuten menivät? Ihmettelin, ettet sinä ollut mukana. En ehtinyt siihen vastata, sillä Mari samassa ilmestyi ovelle paperilippu kädessään. Viivyimme näin kauan, rouva taisi jo kaivata. Enpä niinkään. Mikä lippu se on? Herra kuuluu lähettäneen. Repäisin kirjeen auki ja luin. Elä odota minua päivälliselle. Syömme täällä puiston ravintolassa. Jos jaksat, niin tule mukaan. Toivottavasti on pahoinvointisi on mennyt ohitse. Antti. Pistin paperin taskuun ja rutistin. Mies odottaa vastuuta, huomautti Mari. Ei siihen tarvita vastausta. Hän saa mennä. Mari läksi ja minäkin nousin sanomaan jäähyväisiä. Mihinkä sinulla on kiire? Istu nyt täällä vielä, kehotti rouva Hartmann. Mutta minä en voinut. Oloni tuntui niin vaikealta. Mitä auttoi ajatuksiaan paeta? Kipu, levottomuus, tukala tuska ei kumminkaan sillä helpottanut. En muista enää, kuinka se iltapäivä kului. Lapsia kaiketi hoitelin. Ehkä toimittelin jotain kyökissäkin. Se vaan on mielessäni, että myöhemmällä, kun kaikki oli hiljaa ympärilläni, lapset levolla, Mari kyökissään, tapasin itseni seisomassa Antin kammarissa, kirjoituspöydän luona. Katselin siinä hänen kapineita.
aavistanut, että kerran hyljättynä onnettomana katselisin työtäni. Antti viipyi. Tulisiko hän enää ollenkaan takaisin? Turha toivo. Tiesin hän, että olin hänet kadottanut. Tiesin, ettei hänellä ollut ajatustakaan minulle, että koko hänen voimansa. Voimakas luontonsa nyt, tällä hetkellä juuri paloi Agnesiin. Ja niin äkkiä tämä oli tapahtunut. Muutamia päiviä sitten oli kaikki vielä toisin. Antti tyytyväinen, toimelias, virkeä, minä rauhallinen, sävyisä. Tuskin ajattelin, muistin muita kuin Anttia ja lapsia hiljaisia. Kotiaskareita toimitellessani aamusta iltaan joka päivä. Ja nyt, miksi tuli muutos näin odottamatta? Miksi ei ollut mitään varoitusta, mitään aavistusta siitä edeltäpäin? Muistelin yksityiskohtia aina alusta saakka ja tulin siihen päätökseen, että Agnes heti ensi hetkenä oli tehnyt hänen syvän vaikutuksen. Antti ei mielellään seurustellut naisen kanssa, mutta Agnesin meillä ollessa hän ei salista jävahtanutkaan. Ja kuinka vilkkaasti he keskustelivat kaiken aikaa. Niin, tosiaan, silloinhan jo himmeästi tunsin tulleeni syrjäytetyksi. Kuinka hän sitten levottomana käveli edes takaisin. Ja kuinka selvästi hän toi ilmi sisällisen ristiriitaisuutensa. Väitteli Agnesin mielipiteitä vastaan, mutta otti häntä kädestä toisella tavalla kuin ketään muuta. Saattoi portaille saakka ja jäi ikkunaan katselemaan hänen jälkeensä. Hän moitti Agnesia ja siitä minä hupsu olin mielissäni. En ymmärtänyt, että hän vaan sanoillaan koitti vastustaa omia tunteitaan. Entä sitten hänen hellyytensä minua kohtaan edellisenä iltana? Omaa tuntoaan hän sillä koetti rauhoittaa. Se oli päivän selvää, mutta minä, Raukka, käsitin sen toisella tavalla. Sulin täydellisesti ja toivotin heille iloista iltaa. Että saatoin olla niin typerä. Ja tuo minun rakkauden puuskani aamulla. Purin hammasta sitä muistellessani. Kuinka voi ihminen kuitenkin niin alentaa itsensä? Ei tapahtuisi se enää ikinä. Vaikka Antti katuisi, pyytäisi anteeksi, rukoilisi polvillaan minulta hyväilyä. Ei sittenkään. Ei. Askeleita kuului pihasta. Käännyin katsomaan ja näin Antin tulevaksi. Hän astui reippaasti, heilutteli iloisesti keppiään ja hymyili ylös ikkunaan. En ehtinyt ajatella mitään, mutta hohauksissa ja otsassa tuntui kummallinen kiristys. Mitä varten hän tuli? Olisi pysynyt siellä yksin tein. Hän sai soittaa. Mari ehätti kyykestä avaamaan. Minä seisoin paikoillani. Suoristin selkäni. Nostin pääni pystyyn. Luulen, että olin jonkun verran pidempi entisestään. Ovi kävi. Keppi kolahti lattiaan. En kääntänyt päätäni, enkä väistänyt silmäni. Estänyt silmiäni ikkunasta. Onko sinulla ollut täällä ikävä, Liisi? Hän aikoi kietoa kätensä ympärilleni, mutta minä viskasin sen pois. Otin askeleen taaksepäin, mittailin häntä kiireestä kantapäähän ja katsoin sitten suoraan hänen silmiinsä uhkaavalla, kylmällä, karkoittavalla katseella. Älä tule minua lähelle. No, mikä nyt on? Mikä? Sinä vielä kysyt. Luuletko minua niin typeräksi, etten mitään huomaa? Kuinka olet sinä käyttäytynyt minua kohtaan näinä päivinä? Ensiksikin ihastut vieraaseen naiseen. Antaannut hänen leikikko. Antaannut hänen leikkikalukseen ja julkeat minun läsnä ollessani. Sinä olet
sinä itse, sinä joka siihen määrään voit unohtaa itsesi. Ah, kuinka minä halveksin sinua. Lopeta, Liisi. Niin teenkin, niin olen jo tehnyt. Meidän välillämme on kaikki lopussa, sillä minä en ikinä voi antaa sinulle tätä anteeksi. En unohtaa ikinä, enkä häpeä, enkä kadu mitään maailmassa niin kuin sitä, että sinuun olen koskaan luottanut. Etten ymmärtänyt, kuinka vähäistä arvosta kaikki sinun kehotut periaatteesi olivat. Ja sinun vakavuutesi, sinun kauniit puheesi, sanoja vaan, ei muuta. En totisesti tunne sinua enää. Tahtoisitko lähteä pois huoneestani ja jättää minut rauhaan? Rauhaan pääset minun puolestani, pääset iäksi. Minä läksin ja suljin oven. Omaan huoneeseeni saakka pakenin. Siellä vaivoin soovaan. Ruumiini vapisi, sydämeni löi, vereni kuohui. Olin pakahtua. Puristin käteni ristiin ja istuin siinä liikkumattomana, huottavana, värisevänä. En tiedä kuinka kauan. Tuntui kuin olisi kaikki pysähtynyt, koko elämä jähmettynyt siihen paikkaan. Kun ajatukset pääsivät hiukan selvenemään mielen myrskyistä, että vähitellen aloin käsittää mitä oli tapahtunut, tunsin ensin erinomaista tyytyväisyyttä itseeni. Olinhan esiintynyt ylpeänä, voimakkaana, ankarana. Olin musertanut hänet silmilläni ja sanoillani, koko olemuksellani. Näin edessäni kaikki vaihtelevat ilmeet Antin kasvoissa. Ensin ne osoittivat ainoastaan hämmästystä, sitten kummastusta, epäilystä, suuttumusta. En tunne sinua enää, hän sanoi. Sen uskon. Hän luuli minua kykenemättömäksi itse puolustukseen. Luuli huoletta saavansa polkea oikeuksiaan jalkojensa alle. Nyt tuli näkemään erehdyksensä. En ollutkaan semmoinen raukka, jona hän minua piti. Seuraukset tiesin. Välimme oli auttamattomasti rikottu. Meidän tulisi tavalla tai toisella ottaa laillinen avioero. Sitten jäisin minä yksin lasten kanssa. Yksin koko elämän iäksi. Siinä tahtoi ajatus hämmentyä. Tuntui kuin olisi autiokolkko erämaa edessä sekä minulla että lapsilla. Heikosti pyrki toisia ajatuksia esille. Oliko se minun syyni? Olisinko ylipäätään voinut sitä estää? Antin puolelta oli särkymys tullut. Sen hänen itsensäkin täytyisi myöntää ennemmin tai myöhemmin, sitten kun Agnes tekisi hänet onnettomaksi. Silloin hän saisi tuntea samoja tuskia kuin minä nyt, ja silloin hän ymmärtäisi, kuinka kauheasti hän minua vastaan oli rikkonut, ymmärtäisi ja katuisi. Mutta hän olisi yksin maailmassa silloin, ja minä olisin yksin, ja meidän välillämme olisi syvänne semmoinen, jonka ylitse ei voisi päästä. Kipeät muistot, verta vuotavat haavat. Lapset nukkuivat levollisesti. Kuuntelin hetken aikaa heidän tasaista hengitystään. Mitä ajatteli Antti siellä kammarissaan? Oliko ruvennut levolle? Saattoiko hän tosiaan nukkua heti tämän jälkeen? Eikö hän kaivannut sovintoa? Miksi ei hän tullut selittämään asiaa? Miksi ei hän sanallakaan koettanut puolustaa itseään, tehdä tyhjäksi syytöksiäni? Olisinhan uskonut häntä niin mielelläni. Mahtoikohan olla vielä ylhäällä? Kävelikö edes takaisin lattialla, niin kuin hänen tapansa oli, kun jotain miettii? Vai oliko hän ruvennut jo vuoteelle? Mitä hän minusta ajatteli? Oliko harmissaan? Vihaisiko? Taikka ymmärtäisikö, että se vaan oli rakkautta kaikki? Rakkaudestaan minä vihasin sinua, Antti. Rakkaudesta ne lähtivät ne hurjat, raivoisat sanat. Etkö sitäkään sitä? Miksi et sitten tule? Ikävällä kaiholla, toivovalla hellyydellä, katselin suljettua ovea. Nostin ristissä olevat käteni sitä kohden. Antti.
ajatuksiani välittää. Eikä messinkinen lukko valituksistani välittänyt. Menin ja aukaisin sen hiljaa. Sali ammotti autiona vastaani. Varpaillani hiivin yli lattian Antin kammarin ovelle. Painoin korvaani lähemmäksi. Ei kuulunut mitään. Ei hiiskahdustakaan. Koetin pidättää hengitystäni ja kuuntelin vielä. Ei mitään. Nukkuiko hän tosiaan? Nukkuiko rauhallisesti sillä välin, kun minä polttavissa tuskissa vaikeroin? Nukkuiko, vaikka tiesi, että meidän välillä... välimme oli särkynyt, että olimme iäksi eronneet. En siitä tarkkaan selvään saanut, mutta vähän aikaa siinä seisottuani pidin sen luonnollisena asiana, kun näin. Kun hän ei minusta välittänyt, ei hän eroammekaan surrut, ajattelin, ja oma tunto nukkui, ja muistot olivat hälventyneet. Uudet tunteet, uudet halut olivat ajaneet ne tieltään pois. Jospa olisin minäkin voinut kylmentyä häntä kohtaan samalla tavalla. Mutta minä en voinut. Tällä hetkellä rakastin häntä ellemmästi kuin milloinkaan ennen. Rakastin kivulla, surulla, toivottomuudella senlaisella, joka tympistytti mielen kaikelle muulle, mitä maailmassa löytyi. Vielä kerran painoin korvaani oveen. Luulin kuulleeni liikahdusta. Kenties hän sittenkin valvoi. Valvoi huolestuneena, samoin kuin minäkin. Jospa olisin uskaltanut avata ovea, mutta se oli mahdotonta. Minulta puuttui rohkeutta. Värisin vilusta. Hampaani löivät loukkua. Hiivin iljaa pois. Heittäännyin vuoteelleni ja itkin. Enhän taaskaan taatunut uskoa tätä kaikkea todeksi seuraavana aamuna, kun heräsin. Lasten äänet koskivat hermoihini. En huolinut nyt heitä, sillä minun täytyi saada rauhassa ajatella ja muistella, mitä oikeastaan olin puhunut ja tehnyt. Äkkiä se olikin kaikki edessäni, koko eilinen käytökseni Anttia kohtaan ja tyhmät järjettömät sanani. Kavahdin istumaan, painoin käteni ristiin. Hyvä Jumala, oliko se kuitenkin totta? En ymmärtänyt, mikä minuun oli tullut, mikä niin oli vienyt minut suunnilta pois. Jos nyt heti olisin tavannut Anttia, olisin puhunut hänelle avonaisesti, kertonut koko eilisen mielentilani ja välimme olisi luultavasti selvinnyt heti kohta entiselleen. Mutta kun siinä aikeessa menin hänen kammariinsa, ei häntä enää ollut siellä. Oli lähtenyt jo aikoja sitten kaupungille, sanoi Mari. Ei auttanut minun muuta kuin odottaa. Toimittelin siinä minkä mitäkin. Toimittelin siinä minkä mitäkin sillä välin, kun ajatukset kulkivat omia teitään. Kuulin kyllä, kun Antti tuli kotiin, mutta enpä saanutkaan enää menneeksi hänen puhelleen. Ruokasali oli neutraalinen alue. Siellä sopisi meidän parhaiten tavata toisiamme. Mari häntä kävi kutsumassa aamiaiselle. Minä seisottelin pöydän luona sekavien tunteiden vallassa. Nostin pikku Ainon tuoliinsa. Sidoin leukalapun Antin kaulaan ja annoin hänenkin kivuta tavalliselle paikalleen minun oikealle puolelleni. Vartokaa nyt kauniisti, siksi kun isä tulee. Hän tuli, sanoi lyhyen hyvän huomenen, sivuutti meidät katseellaan ja istui pöytään. Minä asettauduin häntä vastapäätä niin kuin ennenkin. Laitoin molemmille lapsille ruoan eteen. Sanoin heille matalalla äänellä kaikki sanottavani ja vältin luoda silmiäni Anttiin päin. Sitten herkesi puhumattomaksi minä. Eikä katkaissut äänettömyyttä muu kuin kahvelin tai veitsen kolahdus silloin tällöin, sillä lapsetkin söivät
saanut selvää, kun en voinut häntä lähestyä, en katseella, enkä sanalla, en pienimmälläkään liikkeellä. En voinut toivottaa itseäni edes ojentamaan hänelle ruokia, jotka sattuivat olemaan minun puolellani pöytää, kun ei hänkään ojentanut niitä, jotka olivat hänen puolellaan. Ylpeys pääsi koventamaan meidän molempain mieliä ja teki aukon välillämme yhä laajemmaksi. Tavallista tyhjemmäksi jäi huone, kun Antti poistui. Tietämättäni olin ehkä kuitenkin toivonut ja odottanut, että hän jotain sanoisi, tai että joku sattuma antaisi aihetta jommalle kummalle meistä jotain virkkaamaan. Mutta Antti lopetti syöntinsä ennen meitä. Tuoli jyrisi, ovi sulkeutui hänen jälkeensä, ja hetkisen päästä hän taaskin läksi kaupungille. Mieleni meni lamaan. Tämä oli kuitenkin liian surullista. Hän kuljeskeli kaupungilla, toimitteli rauhassa asioitaan, ei välittänyt tuon taivaallista meidän särkyneestä välistämme. Taikka mistäpä sen tiesin, ehkä menivät tänäkin päivänä Agnesin kanssa yhdessä jollekin huviretkelle. Ehkä kertoi hän Agnesille parasta aikaa mustasukkaisuudestani, ja ehkä nauroivat minulle. Mahdottomalta se minusta ensin tuntui, mutta kun tuo ajatus kerran oli iskenyt pääni, en siitä enää erilleni päässyt. Jos hetkeksi sainkin sen karkoittumaan, tuli se kohta takaisin kahta voimakkaampana ja muodostui lopulta varmaksi uskoksi. Eilinen viha alkoi kuohuta taaskin. Minun täytyy saada heidät käsiini. Saada. En oikeastaan tiennyt, mitä aioin. Sieppasin vaan hatun parasolliin. Hansikkaat ja läksin astumaan kievaria kohti. Ei suinkaan hän nyt kortteerissaan ollut, mutta ehkäpä siellä tietäisivät, mihin hän oli mennyt. Voisivat ainakin sanoa, kenen seurassa hän oli lähtenyt. Voisivat